Moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa jälleen kerran lähdetään metsästämään alt-arttia normaalin boostereista. Ja sieltä ei enää löydy kuin tätä Astral Radiancea, joten tällä se on nyt sitten mentävä. Ai voi, mä kyllä ehkä vähän kadun, että mä edes aloitin tämän videosarjan. Toki nyt ei ole pitkä aikaa tullut näitä, joten ihan kiva päästä taas yrittämään. Mutta tää todennäköisesti tulee niinku jatkumaan aina. Koska normaalin boosterit jotenkin, en tiedä, nää sieltä ei vaan tunnu tulevan mitään. Ja varsinkin nää sleeved boosterit, niinku, nää on aika surkeita. Ja mä oon siis joskus aikoinaan avannut niinku sleeved booster boxeja. Sellaisia, missä niinku näitä tulee 24 kappaletta, eli näille semmonen ns oma booster boxi, tai silleen se on semmonen pahviboksi, missä ne niinku toimitetaan kauppoihin. Niin sellaisen on avannut, ja siis kun sieltä yhdestä sellaisesta muistaakseni tuli niinku yksi hyvä kortti, full artti parempi, niinku joku yksi kultainen. Ehkä pari normi EX:ää siinä se. Et niinku sleeved boosterit on kyllä, mä en itse tykkää näistä. Lähdetään katsoa mitä normal ja astral tarjoaa tänään. Olisiko vihdoin se alt art, että mä voisin päättää tämän videosarjan. Onko tää nyt mones osa, neljäs vai viides? En tiedä, mutta eiköhän lähdetä avaamaan ensimmäistä boosteria. Itse asiassa voitaisiin suoraan tehdä silleen, että mä otan nämä kaikki täältä ulos nämä boosterit. Niin päästään nopeammin näiden kimppuun ja sieltä. Tai siis yritän sieltä noin, ja nyt on vähän eri booster-arttejakin näköjään, ja itse boostereissa. Siinä olisi jälleen kerran 5 kappaletta astralia. En tiedä, jos täältä ei nyt oikeastu sitä alttia, niin sit mä ehkä ostaa enemmän kerralla. Joku 20 boosteria tai jotain. Jättäkää kommentti, jos se olisi hyvä idea, että oikeasti saata se altti päätös tälle videosarjalle. Mä en jaksa enää rampata normaalissa. Mutta ensimmäinen boosteri. Hoi voi, täällähän on kyllä kaikkea muutakin kivaa kuin niitä altteja, mutta toki tää nyt on tää videosarja, missä metsästetään alt-arttia. Toi on varmaan aika hyvä. Ja täällä oli nyt korttitemppu. 4 kappaletta vesi, ei kun tuli. Ursaring, otin sieltä Toketikin. Traineri, Standler, Bergmite, Hippopotas, Cyndaquil, Scyther, Galarian Obstacoon, okei. Okay. Todella tyylikäs. Ja Absol Holo. No siis joo, periaatteessa niinku tupla veto boosteri. Kelpaa. Mut kumpikaan noista ei ollut alt-artti. Joten niinku, tässä on vielä niin monta niitä altteja, niin voisiko nyt vaan joku niistä tulla sieltä YKK. Metal. Otto, nyt voimat tähän boosteriin, että saadaan alt-artti Magneton. Traineri, ja itse asiassa metallienergian lisäksi tää tulee 2 metallipokemoniikin. Vuchyena, Janma, Drifloon, Sudowoodo, Buruglu, Reverse ja Basgu Legion tai joku semmonen. Kolmannen boosterin kimppuun. Mitä? Täällä boosterissa ei ollut koodikorttia, mitä? Okei, no YKK, ne. Onkohan täällä sit niinku... Toivottavasti täällä on ainakin veto täällä boosterissa. Traineri, Kriketune, Traineri, Rufflet, Onita, Chatot, Bronzor, Rauletti, Onita Reverse ja... Vespikiviin ja joo, tää on rare, elikkä... No, tästä puuttuva koodikortti, muuten tää oli ihan normi boosteri. 2 kappaletta jäljellä, tokavikan boosterin kimppu on siis... Voi, voi, voi. Siitä koodikorttia 1, 2, 3, 4 ja täällä on sähkö, ei ku psykik, traineri, huut, Kriketot, Standler, Oshawott, Bronzor, traineri, reversi. Ei ole totta, me tehtiin se. Alt-artti normaalin boosterista! Se on siinä! Se on siinä! Ja tää on vieläpä todella, todella kaunis kortti. Hisuain, Lilligant, V, alt-artti. Alt-artti on vedetty normaalin boosterista. Ja tää oli tässä. Tää sarja oli tässä. En tiedä monesko jakso tää oli, mutta mä oon itse asiassa aika yllättynyt, että tähän meni näinkin vähän boostereita. Se oli siinä. Täällä on kyllä vielä yksi boosteri. Avataan tää vielä ja katsotaan. Siis mä jätän tän nyt tähän sivuun. Mä sliivaan sen kyllä, mutta avataan nyt tää viimeinenkin. Mä otin tuolta sliivestäkin jo pois. Siitä koodi. YKK. Ne siis miten voi olla? Sähkö. Atself. Trainer. Uksie, Growlit, Bronzor, Rufflet, Quillfish. Mä en edes istu tuolilla tällä hetkellä. Rowlet, Avalugi Reverse,
Rapidash Normirare. Ihan sama. Alt-artti on vedetty. Se on siinä! Se on siinä. Normal-sarja on ohi, ainakin Alt-artin osalta. Jättäkää kommenttia, jos te haluatte, että jatketaan tätä Normal-sarjaa, mut vaan metsästetään jotain muuta. Rainbow Rare, kultaista korttia, jotain, en tiedä. Niinku, en lähde metsästämään enää Alt-artia, en todellakaan yritä. Kerätään kaikki Alt-artit. Ei, semmoista kommenttia jättäkää pois. Joku muu, joku Rainbow voisi olla ehkä ihan kiva, tai kultainen kortti, tai en mä tiedä, full artia, jotain tommosta. Jättäkää kommenttia, mitä te haluatte, että metsästetään seuraavaksi normaali-boostereista, jos te haluatte tehdä näitä vielä lisää. Mutta tää oli tässä. Metsästetään Alt-arttia normaali boosterista. Videosarja on tullut päätökseen. Lilligant altti on vedetty. Muutenhan täältä nyt ei oikein. Tuli yksi trainer-galleria holo ja loput olikin periaatteessa roskaa. Me saatiin toi altti, joten millään mulla ei ole mitään väliä. Kiitos kun katsoitte videon kanavatilaukseen. Tykkäystä videolle. Jättäkää sitä kommenttia ehdotuksia sinne. Me nähdään sitten seuraavassa videossa, joka ei ole metsästetään Alt-arttia normaali boosterista. Ei muuta kuin moi.